Tässä esimerkki. Aina voi asiakas valita, että siirretäänkö tämmöisellä pressulla, joka on noin 7 metriä pitkä, vai tuommoisella kottikärryllä, niin tehokkuus. No tämä on halkastu tästä voi nyt laskea, että tämä on joku 7 metriä kertaa 2 metriä leveä. Ja kun tähän riittää tämä kapea, niin tällä toimii. Ja talonmiespalvelu@gmail.com, eli siirtolavalle normaalisti siirrän tämmöisellä isommakin oksistot. Mutta ei mitään, talonmiespalvelu Tampere palveluksessa, ennakkomaksulla edetään, se on moro.